Vuonna 2026 tehty tutkimus paljasti, että suomalaiset olivat kyllästyneitä omiin lapsiinsa. Kyselyn mukaan vanhemmat kokivat lapsistaan olevan aitoa iloa vain noin 17% lapsen kanssa vietetystä ajasta. Lapsia on vähän niin kuin kuntosalijäsenyys. Tuntuu aluksi tosi hyvältä idealta, että nyt uudet tuulet puhaltaa. Mutta sit sä tajut, että tää tulee ihan helvetin kalliiksi, eikä tästä pääse edes eroon mitenkään. No kyllä mä muistan parikymppisenä miettineeni, että mitä mä todella haluan, lapsia vai sushia. Ja kyllä se aika selkeä oli, että sushia. 3 x 4 mä halusin sushia. Tilaus on noudettu ja lähetti lähtee matkaan. Sillä välin töölöläisessä kodissa tunnelma on jo odottava. Jokapäiväisen ikkunan... Vuonna 2027 useat firmat alkoivatkin tarjota kiireisille kaupunkilaisille niin sanottuja yhteiskäyttölapsia suoraan kotiin kuljetettuna. Markkinajohtajaksi alalla nousi nopeasti ruokalähettipalveluistaan tunnettu Wolt. Yhteiskäyttölapsista tuli nopeasti trendikäs ilmiö ja puheenaihe. Mari ja Ville Stenborg ovat jo muutaman kuukauden ajan olleet uuden lähettipalvelun tyytyväisiä asiakkaita. Eikä ihme, sillä tutkimusten mukaan nuoret kaupunkilaiset arvostavat erityisesti 2 asiaa. Lapsia sekä elämää ilman lapsia. No ollaan oltu kyllä tosi tyytyväisiä. Joo, tämä on ollut tosi kiva palvelu meille, koska no ei me olla edes niinku koettu, että meillä olisi käyttöä koko päiväiselle lapselle. Niin siis meillähän oli oma lapsi, mutta me luovuttiin siitä, koska ei sitä tullut kuitenkaan leikittyä niin paljon sen kanssa. Ja me kuitenkin tykätään matkustella, niin sittenhän se lapsi oli suurimman osa ajasta ihan tyhjän panttina täällä. Joo, siis ihan niinku puhtaasti käytännön ratkaisu, että... Sovittu aika on ohi ja on aika palauttaa lapsi. Palvelu saa kiitosta myös Stenborgin pariskunnalta, etenkin kun noutaessaan lapsen lähetti tuo samalla lempiravintolasta tilatut ruoka-annokset. Sushi time! Aiotteko te jatkaa tämän palvelun käyttöä? Joo, siis ehdottomasti. Että mä itse asiassa jo nyt mietin, että olisiko ensi viikolla intialainen tai kiinalainen. Voisi toimia.